Tämän videon tarkoituksena on selkeyttää avustus- ja tukihakemuksen täyttämistä, jotka kohdistuvat Sotavahinkosäätiön, Eileen Stark-Juhan ja Telma Stark-Juhan Bruun-säätiön ja Kaatuneiden muistosäätiön myöntämiin avustuksiin nimenomaan taloudellista tukea veteraaneille, heidän puolisoilleen ja leskilleen, jota haetaan Suomen Sotaveteraaniliiton kautta. Avustusta voidaan myöntää lääke- ja hoitokuluihin, apuvälinehankintoihin, pieniin kodin muutostöihin ynnä muihin. Ja avustus- ja tukihakemus on saatavissa omasta jäsenyhdistyksestä, sotaveteraanipiiristä tai sitten Suomen Sotaveteraaniliiton nettisivuilta. Avustushakemuksessa kohta 1 kysytään hakijan perustiedot, suku- ja etunimet, syntymäaika ja paikka, kotipaikka sekä osoite ja pankin tilinumero. Ja tässä pyydän tarkentamaan sitä, että tilinumero on oltava aina IBAN muodossa alkaen FI ja että se tehdään niin selkeällä numerokielellä, että se on ymmärrettävissä ja siinä ei tapahdu virheitä. Sotaveteraaniyhdistys, johon kuulut, eli tähän merkataan paikallinen yhdistys, jossa hakija on joko tunnuksen omaavana jäsenenä tai puoliso- tai leskijäsenenä. Kohdassa 2 kysytään rintamatunnus, eli tunnuksen omaava veteraani merkitsee kohdan kyllä ja puoliso- tai leski kohdan ei. Saako ylimääräistä rintamalisää? Ylimääräinen rintamalisä maksetaan Kelan kautta, jolloin tähän merkitään kyllä, jos Kela sen maksaa. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että avustuksen saajan tulorajat ovat noin 1200 euroa kuukaudessa, eli ylimääräinen rintamalisä oikeuttaa avustuksen saantiin lähes jokaisessa tapauksessa. Onko sinulle myönnetty sotainvaliditeetti? Kysytään kohdassa 4. Tämä tarkoittaa sitä, että jos hakijalle on myönnetty sotainvaliditeettiprosentti ja hän kuuluu sotilasvammalain mukaisiin korvauksen piiriin, niin valitettavasti hänelle ei Suomen Sotaveteraaniliiton kautta avustusta silloin myönnetä. Oletko veteraanin puoliso ja leski, eli hän ruksaa tässä kohden vaihtoehdon. Mukana liitteet tuloista ja varallisuudesta. Jos jäsenyhdistyksessä hakemus tehdään, niin varsinaisesti näitä liitteitä ei tähän tarvita. Riittää, että tässä on selvitys tuloista merkattu. Kohdassa 9 selvitys avustuksen käytöstä ja käyttötarkoituksesta. Tässä lähinnä tulee kodin pienet muutostyöt ja korjausneuvojien lausunto. Riittää näissä tapauksissa. Ja jos on korkeat lääke- ja hoitokulut vuosittain, niin pyydetään muutamalla sanalla merkitsemään tietoa näistä peruskuluista, koska se sitten saattaa olla vaikuttavana tekijänä, jos avustusta haetaan esimerkiksi seuraavana vuonna uudelleen. 10 kohdassa tarkennetaan nimenomaan näitä kodin muutostöitä ja korjausneuvojen lausuntoa ja rahoitussuunnitelmaa. Ja korjausneuvojat yleensä usein täyttävät tämän hakemuksen hakijan puolesta ja toimittavat sen suoraan sitten eteenpäin. Lopuksi paikka ja päiväys, hakijan esittäjän allekirjoitus, sotaveteraaniyhdistyksen allekirjoitus ja piirin allekirjoitus, jos hakemus kiertää nämä, mutta poikkeustapauksissa otamme hakemuksia myös suoraan Suomen Sotaveteraaniliitolle ja varsinkin omaiset ei välttämättä ole aina tietoisia, mihin iäkäs veteraani tai hänen puolisonsa ja leskensä jäsenenä kuuluu. Avustuksia emme maksa palvelun tuottajille, vaan aina nimenomaan hakijalle, joka on maksanut nämä kulut ja hänen esittämälleen tilinumerolle. Aina kun avustus on myönnetty, suoraan hakijalle lähetetään päätös, jossa on hänen tarkistettavakseen vielä tilinumero ja maksatus tapahtuu avustuksesta aina hakijan ilmoittamalle tilille.